Moni suomalainen haikailee parhaillaan erilaisten remonttien perään. Remontin tekijän luotettavuuden varmistamiseksi sähköiset patentti- ja rekisterihallituksen palvelut ovat tehneet yrityksien tietojen tarkistamisen yhä helpommaksi. Äärimmäisen tärkeää kuluttajalle on tarkistaa tiedot saadakseen tehtyä verotuksessa kotitalousvähennyksen. Keskeisimmät tiedot ovat tietysti kaupparekisteritiedot, jolloin selviää, ketkä ovat oikeutettuja yritystä edustamaan. Selviää se, että onko yritys mahdollisesti selvitystilassa, konkurssissa sekä tietysti tilinpäätöstiedot. Nykyään sen voi helposti tarkistaa verkossa. Patentti- ja rekisterihallituksen palvelun taustalla on viranomaisrekisteri, jonka vuoksi kaikki tiedot ovat luotettavia ja puolueettomia. Yrityksillä on lain perusteella velvollisuus ilmoittaa niitä ja siellä yrityksillä on myös lain mukaan vastuu tietojen oikeellisuudesta. Eli viranomainen tarkistaa ilmoituksen mukana tulleet asiakirjoista niiden oikeellisuuden päälle. Yleisimmät käyttäjäryhmät patentti- ja rekisterihallituksen tietopalveluille ovat kuitenkin muun muassa pankit, asianajotoimistot ja julkinen hallinto, jotka hakevat ennen kaikkea tietoa sopimuskumppaneistaan. Tiedot ovat useammalla kielellä saatavissa, 3 kielellä. Ja tietysti nykyään, kun tiedot nopeasti vaihtuu, niin on tärkeää, että se on helposti, nopeasti kellosta riippumatta tarkistettavissa. Nykyisin voi yritystietojen lisäksi hakea faktaa myös säätiöistä, joiden toimista on ollut viime aikoina paljon puhetta medioissa. Säätiöistä löytyy tällä hetkellä sähköisesti rekisterimerkinnät samoin kuin tilinpäätöstiedot ja on tarkoitus, että kuluvan vuoden aikana vielä säätiöiden säännöt saadaan siirrettyä sähköiseen muotoon.